Tämä on ihan Teuvoseppälän normiveneet. Sä oot ihan pikkupuolesta ollut tällä merimässä? No siitä vuodesta 68 ollut ihan. Joka vuosi keväällä hinkattu aina lakkapintaa ja lokakuun asti yleensä on veessä aina. Tässä on tämä ajohytti on tätä myöten korjattu 95. Silloin ei käytetty paljon liimoa, niin nämä kulmat aukesi paljon ja niitä joutui sitten aina raappaa ja sitten loppui puu kesken. Ja sitten toi Sorver Veijo teki 95 siinä uuden ajohytin. No tässä on muutama lauta vaihdettu tässä. Kyllä, nyt viime vuonna tehtiin tämä kansi, uusi kansi tähän. Se alkoi näissä saumat olla ja vuotaa noista niin paljon, niin ne vai on uuden, tai Veijo vaihtoi uuden kannen tähän ja sitten vaihdettiin tänne muutamat lauat sivulla. Mutta nehän on jännissä paikoista. Miten ne on tuossa kyljestä mennyt? Siinä on tavallaan siinä on tämä saumakohta, mikä on ollut musta. Ja sitten se on otettu niinku pois. Niinku, tavallaan se sauma on ollut tässä keskellä tämän aukon. Niin saatu se musta sauma pois siitä sitten. Sitten se niinku näyttää nyt taas niinku alkuperäisen näköiseltä. No nyt tähän on laitettu vetus. Perkissä oli vähän niinku saanut ajan patinaa ja alkoi jo niinku vuottaa öljyä ja muuta. Mikäs toikin on aika iso mylly? No tää on 52 seppanen. Periaatteessa nämä on niinku samaa luokkaa niinku nämä veneet tai koneet. Joo, mutta tuohon on siis perinteisessä mielessä ylitehoinen tuohon. Vai otatko se reserviä, jos on paha keli vai mikä? No joo, tämä menee sillä 17 heppalla, niin tämä menee se 8,5 solmuun. Tällä hetkellä sitten on 13 on niinku huiput. Niin tähän tulee. Tähän saadaan varaohja, jos menee vaijerit poikki. Muutaman kerran on joutunut käyttää tätäkin.